siellä Lukaksen kanssa keittiössä. No en nyt varmaan vessaskaan leivota. Mut kuitenkin, Lukas oli maailman ihanin pikkuapulainen. Se haluu sekoittaa kaikki aineet, se haluu mittaa kaikki mausteet. Mun ei tarvi oikeastaan tehdä mitään muuta kuin katsoa, että kamera kuvaa ja että kuvakulma on hyvä. Niin meidän leipominen onnistuu täydellisesti. Ja me käytiin koko perhe Lidlissä ja löydettiin sieltä tällainen. Toi sormien napsauttaminen on kyllä taitolaji. Mä oon oppinut harjoittelemaan tämän taidon. Ja Lidlistä löytyy 13 eurolla tämmönen vohvelipannu, vohvelirauta, kumpi tää onkaan. Ja täällä on ihanat eläinmuotit. Me tehtiin eilen Lukaksen kanssa siis ensimmäisen kerran eläessämme vohveleita. Jos sua kiinnostaa nähdä, miten me tehtiin Lukaksen kanssa vohveleita, niin jatkakaa videon katsomista eteenpäin. Kananmunia 2. Maitoja ja vissyjä. Jauhoja. Suolaa. Leivinlaadetta. Margariini. Nyt mulla on norsun jalat. Ato mulla on. Sen pää. Joo, nyt mulla on kirahvin korvat. Semmosia vohveleita tehtiin tällä kertaa. Pistäkää peukku ylös, jos tykkäsitte videosta. Ja kertokaa, ootteko tehnyt vohveleita, tykkäättekö vohveleista ja aiotteko nyt tehdä vaikka vohveleita. Ja ensi video mä ajattelin tehdä storytime-videon tai sitten sen sinä sanot, minä teen haasteen. Käykää Instaan ehdottaa niitä, mitä tehtäviä mä voisin tehdä siinä. Ja ei mun muuta, menkää seuraan sosiaalisissa medioissa ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!